Arvoisa yleisö, tervetuloa tämän venäläisen kielisuuden seuran tämän syksyn sarjan venäläiset tai venäjäksi kirjoittaneet nobelikirjailijat toiseen esitelmään iltaan. Metsätalolla olemme aloittaneet 15 yli 6 akateemista varttia kunnioittaen, mutta täällä kirjastossa aloitamme nämä tilaisuudet tuolla kuudelta, kuten on ilmoitettu. Ja tämän illan aiheena nämä novellit esitellään kronologisessa järjestyksessä. Tämän illan teemakirjailijat ovat Mihail Sholokhov ja Aleksandr Solženitsyn, jotka ainakaan myöhemmällä jäljellä tuskin olisivat samaan saliin mahtuneet. Onneksi esitelmöitsijät näyttävät huomattavasti sopuisammilta. Mihail Sholokhovista puhuu venäläisen kirjallisuuden Helsingin yliopiston Venäjän tutkimuksen emeritusprofessori Timo Vihavainen, joka erikoisalaksi, niin kuin ilmoitetaan usein, tuo suomittumisen aika, mutta sikäli kun olen havainnut, hän on yhdestä toista muustakin asiasta kirjoittanut. Solženitsynistä puhuu sitten pitkän linjan kulttuuritoimittaja Hannu Marttila, joka teki mielikuvani mukaan pääosan urastaan, siis toimi Helsingin Sanomien palveluksessa, mutta aloitti uransa Uudessa-Suomessa ja toimi sitten välillä myös Ilta-Sanomissa kulttuuritoimittajana. Hänen uransa alkuvaiheet kietoutuvat tämän päivän näkökulmasta mielenkiintoiseen jumalhämärään. Ajatella, että meillä on joskus ollut lehti nimeltä Uusi Suomi, ja ajatella, että Ilta-Suomessa on joskus ollut kulttuuriosasto. Kiitoksia. Niin, arvoisa yleisö, tässä tosiaan varmaan on tullut jo esille tämän sarjan aikana, en ollut täällä viimeksi, ainakin tulee, että Venäjällä kirjailija on enemmän kuin kirjailija. Hänhän on tämmöinen profeetta, jolla on todella merkittävä asema koko kansalle. Hän puhuu totuuden ja jotenkin neuvostoaikana oli hyvin tärkeää, että joku sen sanoi, koska valtiovalta ei sitä tietenkään sanonut ja siitä sen oikeastaan useimmat ymmärsivät. Ja tämä on oikeastaan aika tuttua meillekin, nimittäin meidänkin historiassammehan oli muutamia asioita, joita vältettiin käsittelemästä ennen kuin kirjailijat aloittivat niitä käsittää. Tarkoitan lähinnä jatkosotaa ja sitten vuotta 18. Ja kyllä tutkijat ovat niitä sitten käsitelleet vaikka millä mitalla, mutta kirjailijat ne aloittivat meilläkin. No, semmoisessa järjestelmässä kuin Neuvostoliitto, kirjailijan asema oli aivan tietynlainen. Sholokhov on siitä hyvin kiinnostava esimerkki. Ja Sholokhovhan tunnetaan meilläkin, meilläkin erittäin hyvin. Meillähän venäläisen kirjallisuuden harrastus on ollut hyvin suurta jo 1800-luvulta lähtien. Ja käännöksiä esimerkiksi Tolstoin teoksissa tehtiin melkeinpä heti kun ne ilmestyivät. Nobel-palkinnon Sholokhov sai vuonna 1965. Ja se ilmaistiin, että määriteltiin ansiot Donin kasakoita Venäjän murrosaikana käsittelevän epoksen taiteellisesta voimasta ja eheydestä. Ja hän oli ollut jo aika pitkään ehdolla useita kertoja ja Neuvostoliitto ajoi häntä tähän. Hän yrittää palkintoa kuin käärmettä pyssyyn tietenkin. Siinä oli paineita esimerkiksi jopa Pasternak sai palkinnon, mitä pidettiin hyvin nolona, ja Sholokhov oli paljon parempi kandidaatti. Ja hän oli myöskin sitten kelvollinen myöskin lännessä, koska hän, etenkin tämä Hiljaa virtaan on, että teosta ei voitu pitää minään tällaisena neuvostojärjestelmän kiillotuksena. Sen minun tästä sitten annettiin. No, tämä Hiljaa virtaan on, eli Tihi Don, Hiljainen Don, ilmestyi aika pitkän ajan kuluessa, ja siinähän on 4 kirjaa suomalaisessa laitoksessa on 3 niitettä. Se on noin 1500 sivua, ja se ilmestyi tosiaan vuodesta 28 vuoteen 40, ja nämä ovat aika
jännittäviä vuosia siinä tapahtui kaikenlaista. Ja siitä tulemmekin seuraavaan kirjaan, nimittäin Aron raivaajat, Vanjata ja Tselina, joka ilmestyi vielä pitemmän ajan kuluessa ensimmäinen video vuonna 1932 ja sitten toinen vuonna 1959. Ja se suomennettiin jo se ensimmäinen vuonna 1938. Moni ei ehkä tiedäkään, mutta meillä sotien välisenä aikana aika paljon suomennettiin näitä venäläisiä neuvostokirjoja tosi pienenä painoksena. Ja hetkinen, meillä on pistänyt kaksi kertaa tämän Ilja Virtaan on, mutta kerta kyllä riittää. Sitten tuli näitä ihmiskohtalo, Vatsela Veikka, se on tämmöinen pienempi juttu, joka liittyy toisen maailmansotaan ja kuvaa tällaista vähän raamatullista kertomusta ikään kuin Jobista, joka menettää kaiken, mutta tämä usko isänmaahan säilyy. Taistelun synnymänsä puolesta oli tämmöinen kesken jäänyt romaani, joka itse asiassa oli jo sitten myöhäistuotantoa ja myös Solhov oli siinä kunnossa, että hän ei oikein saanut mitään kunnollista aikaan ja kävi jopa niin, että sitä aluksi kieltäydyttiin painamasta, haluttiin vain yhä uusia muutoksia. Ja se ei ollut kyllä poliittista mielestäni, vaan se oli aika onneton kirja, että sehän jäi sitten keskenkin. No, Nobel puheessaan sitten Solhov esitti tällaisen ajatuksen: kansanien historiassa ole kulkenut valmiiksi tallattua tietä. Se on ollut löytöretkeilijöiden ja elämän pioneerien tie. Olen nähnyt näin ja näin tehtäväni kirjailijana kunnioittaa kaikessa, mitä olen kirjoittanut ja kirjoitan tätä työntekijöiden, rakentajien ja sankarien kansaa, joka ei ole ketään vastaan hyökännyt, mutta on aina kyennyt arvokkaasti puolustamaan sitä, mitä se on luonut, vapauttaan ja kunniansa ja oikeuttaa rakentaa tulevaisuutensa oman valintansa mukaiseksi. Eli tämä oli minusta aika jännästi näin poliittisesti ilmaistu. Tässähän näkyy tämmöinen usko ja virallinen linja siihen, että tämä neuvostosysteemi, sosialismi tulee koko maailmassa viimein voittamaan, mutta neuvostokansa oli tämmöinen pioneerikansa, joka ensimmäisenä joutui tietänsä kulkemaan ja sen takia se oli hyvin vaikea. Siinä mentiin välillä myöskin harhaan. Ja mitä tulee siihen, että ei Neuvostoliitto koskaan ketään vastaan hyökännyt, tämä on ikivanha venäläinen periaate, jota toistetaan vielä tänäkin päivänä. Siitä voi tietysti olla useampaa vielä. No, tämä hiljainen Don ilmestyi sen ensimmäinen osa jo vuonna 1928. Kirjoittajan ollessa vasta 23-vuotias. Sehän oli noin 500 sivua. Ja kertoi kansalaissodasta, josta hänellä nyt ei voinut olla varsinaisia kokemuksia. Hän on sen osanottaja. Ja syytöksiä ja epäilyksiä plagioinnista esitettiin Neuvostoliitossa jo heti tuoreen. Ja jopa hänen oma kustannustoimittajansa epäili suuresti, että voiko tämä nyt olla todella tämän nuoren Solhovin työtä, jonka jälkiä hän oli joutunut kovasti korjaamaan, nyt hän kirjoittaa kuin mestari. No, nämä epäilykset ovat todellakin jatkuneet näihin päiviin saakka ja erityisesti asia nosti sitten esille toinen venäläinen nobelisti Solzhenitsyn, joka suoraan syytti Solhovia plagioinnista. Ja väitettiin, että Solhov oli löytänyt jonkun valkoukseerin hylkämän tai jättämän käsikirjoituksen ja siellä suoraan kopioinut tekstiä. No, tämä oli aika kiivas riita ja siinä oli vähän tämmöistä melkein teologista hurjuutta siinä, koska Solzhenitsynin mielestä Solhov oli tällainen systeemipuolustaja ja tämä systeemi tuli isästä perkeleestä. Hän ei tehnyt mitään kompromissia siinä. Mutta kun sitä tutkittiin, jo 70-luvulla tehtiin tällainen tietokoneanalyysi siitä. Se oli norjalainen Kietso, joka pienen työryhmän kanssa se teki. Ja he pääsivät siihen tulokseen, että kyllä se on kuitenkin
kuitenkin tuota Solohovin työtä ja sitten myöhemmin Venäjän tiedeakatemia on tehnyt samanlaisen analyysin ja päässyt samaan tulokseen. No, varmaan paras ulkomainen Solohovin tuntija, joka on hyvin tarkoin näitä tutkinut, on sitä mieltä, että Solohov ei varsinaisesti plagioitu, mutta kyllä hänellä oli ja toista tekemä materiaalia käytössä, mutta sehän ei toki ole kiellettyä. No, Stalinin kanssa Solohovilla sitten oli aika jännittävät suhteet. Stalin sanoi kirjailijalle, jotka kysyivät, miten meidän pitää kirjoittaa, että kirjoittakaa totuus. No, se on tietenkin kirjailijan tehtävä ja etenkin Venäjällä se on kirjailijan pyhä tehtävä, mutta mitä se tarkoitti Stalinin silmissä, se oli taas toinen juttu. Stalin luki tämän ensimmäisen osan, joka oli aika kaameata tekstiä bolshevikkien näkökulmasta. Siinähän ei ollut yhtään tämmöistä positiivista bolshevikkiä. Yksi vilahtaa ohi, mutta ei millään tavalla esitellä siellä. Ja ne on samanlaisia ja pahempia rosvoja kuin kaikki muutkin, tai jos nyt käyttää tämmöistä sanaa, että ne ovat tällaisia vähän väkivaltaisia, melko moraalittomia tappelijoita, jotka kostavat toisilleen kokemisen vääryksiä. Ja itse asiassa nimenomaan bolshevikit esitetään siinä petollisina, jotka ottivat vastaan kasakoitten antautumisen ja lupasivat pyhästi, että heille ei sitten mitään pahaa tapahdu, mutta sehän rikottiin täysin ja alettiin sitten hallita terrorilla. Sen jälkeen syttyi kasakoitten kapina, joka kesti aika pitkään ja oli hyvin tuhoisa. Kasakathan olivat bolshevikkien pahimpia vihollisia ja on jopa esitetty kansanmurhasyytöksiä sen johdosta, miten kasakoita kohdeltiin. Sehän kasakoiden kotiseutuja hävitettiin tulella ja miekalla. Ihan kirjaimisesti käytettiin sapelia sillä aika paljon, kuten kasakat itsekin käyttivät. Se oli totta. Se oli hirvittävän julmaa. Kasakathan olivat, heitä oli pidetty keisarin suurena tukena ja turvana syystä tai toisesta, vaikka he olivat tällaisia vapaita aikoinaan viljelle arolle muuttaneita ihmisiä, jotka olivat nimenomaan menneet karkuun valtiopakkopaikkaa, mutta heistä tuli sitten heidät pidettiin hyvin luotettavana ja itsevaltiuden tukena. Ja sitä he olivatkin ja sen takia he hyvin pitkälti juuri joutuivat bolshevikkien vihoihin. Stalin piti tästä kirjasta. Ja Stalinilla oli tosiaankin tällainen maku, kirjallinen maku, että hän ei tykännyt imartelusta ja niin sanotusta lakiroukasta, eli kiillotuksesta. Se oli itse asiassa aika paha virhe. Nimittäin, kun ihmiset katsovat ympärilleen, yleensä näkivät, mitä siellä tapahtui. Monethan eivät sitä näe, vaikka miten katsovat, mutta aika monet näkivät. Ja jos esitettiin ihan selvästi suoraa valetta, niin sehän ei toiminut ollenkaan. Kyllä jossakin piti sanoa totuus, mutta sillä tavalla, ettei se vahingoittanut sitten asiaa. Se piti jollakin tavalla esittää tällaista, kun se tapahtui muuttaa. No, Stalin tapasi Solohovin vuonna 1931 ja keskusteli sitten hänen kanssaan romaanin jatkosta. Sitähän kirjoitettiin tuonne Putin 40 asti, tuolloin neljäsosa ilmestyi. Ja hän oli lukenut kolmannen osan ja hän kyseli sitten, että miten tässä nyt on joitakin tämmöisiä valko-upseerita esitetty niin myönteisessä hengessä. Ja Solo vastasi, että no, he olivat kyllä noin objektiivisesti vaarallisesti, mutta subjektiivisesti heillä on se oma asiansa ja he hoitivat sen hyvin ja onhan se bolshevikkien suuri kunnia, kun he voittivat tällaiset sankarit. Ja Stalinin tämä selitys tehosi, mutta hän sitten esitti Solhoville tarjouksen, josta ei voinut kieltäytyä.
Tämä voidaan julkaista, mutta pystyttekö kirjoittamaan puoluekantaisen esityksen siitä, miten maataloutta kollektivisoidaan? Se oli parhaillaan menossa. No siitä ei kyllä luultavasti voinut kieltää voida. Niinpä sitten seuraavana vuonna ilmestyy Aron Raivaajat, ensimmäinen nyde. Patmiat ja Tseliaakista vallattu uudismaa. Jos olette lukeneet kirjan, niin olette huomanneet, että ei sen Aron Raivaamista puhuta yhtään mitään. Mutta Stalin oli vaatinut, että sen nimeksi tulee tämä uudismaan valtaaminen, ja siis Aron Raivaaminen. Ja niinpä se tuli. No, mitä tämä hiljavirta on, että Aron Raivaajat kirjoitettiin pitkällä viiveellä. Ja kun Neuvostoliitossa tapahtui suuria poliittisia muutoksia, se tarkoitti aina sitä, että jotakin oli muutettavaa. Jotkut suuret sosialistisen realismin klassikot, kuten Gladkov, muuttivat jatkuvasti teostaan sen mukaan, miten tämä sosialismi kehittyi. No, sitä teki myöskin Solohov, mutta yritin vähän katsoa, että minkälaisia muutoksia on vuonna 1938 ja sitten 1956 suomennuksessa. Oli 1956, en huomannut kyllä mitään merkittäviä, yritin katsoa niitä paikkoja, jos puhutaan vaikka Stalinista. Että kyllä siellä jotakin oli ja semmoinen tutkija kuin Böck kertoo, että esimerkiksi Trotskia sensuroitiin tarvittaessa. No se on ihan selvä, että Trotskin asemahan oli, hän oli poliittisesti, kuten Neuvostoliiton kommunistisen puolueen lyhyt kurssi nimitti häntä Juudas Trotski. Hänestä ei voinut sanoa yleensä mitään, mutta jos voi, niin se oli sitten äärimmäisen negatiivista. Kyllä se Trotski pari kertaa mainitaan myöskin tässä Aron Raivaajissa kirosanana. No, Solohovin asema Venäjän kirjallisuudessa on tänäkin päivänä hyvin merkittävä. Että hän oli elävä klassikko ennen toista maailmansotaa. Hän on esimerkki siitä, miten kirjallisuudella saattoi rikastua. Mitä jo 30-luvun lopulla oli luovuttu tämmöistä tasajakoperiaatteista ja henkilöt, joiden katsottiin ansainneen suuret tulot, ne pystyvät myöskin ansaitsemaan ja hankkimaan esimerkiksi oman auton ja miksei kuljettajan siihen samaten ja tällä tavalla. Ja Solohovin kirjojahan myytiin valtavana painoksia. Hän oli yksi näitä. Kirjailija, kuten Stalin sanoi, sielujen insinööri, hän oli erittäin tärkeä tietysti valtakunnalle puolueelle. Ja niinpä heidät myöskin sitten palkittiin asianmukaisesti. Myös ulkomailla Solohovin suosio oli suuri. Ja kuten todettiin myöskin meillä sitten että se oli pikkuvasemmistolainen kustantamo, joka tuon Aron Raivaajat ensimmäisen niteen julkaisi, mutta joka tapauksessa monessa maassa julkaistiin. Kaiken kaikkiaan Solohov on saanut sekä Stalinin palkinnon että Leninin palkinnon. Uusi Leninin kunniamerkki, ja se on aika mahtavaa. Työn sankarin arvon, erinäisiä patsaita ja tietysti hänelle nimettyjä kaikenlaisia laitoksia. Mutta ihan äskettäin vuonna 2005 oli Solohovin vuosi, Unescon nimeämä Solohovin vuosi, ja esimerkiksi Putin kävi Solohovin museossa ja osoittamassa kunnioitustaan. Totta kai hän kuuluu Venäjän kulttuurin suuriin nimiin. No, Hiljavirta on, sehän on filmattu monta kertaa. Tässä tulee mieleen, no esimerkiksi oikeastaan tämä nyt on lähinnä jonkunlainen vastine ehkä suomalaiselle teokselle täällä Pohjantarinalla, mutta joka on kai kaksi kertaa filmattu, mutta meillähän Tuntematon sotilas on 3 kertaa filmattu. Että ei ihan mitään tämmöinen pidettyä kirjaa noin paljon filmata. Aron Raivaajat filmattiin 1939 ja uudestaan vuonna 1959. Tämä vuosi 1959 tämä on hyvin luonnollista, koska niin sanottu neitseellisten maitten käyttöönotto oli silloin tämmöinen hyvin suuri ajankohtainen tehtävä, ja siitä piti olla kirjallisuutta. Tosin
Eihän tässä sitä paljon mitään ollut, mutta jotakin nyt ihan ohi mennyt. No tämä siis oli kirjoitettu Stalinin tilauksesta, tämä Aro Raivaajat. Ja kuten sanottu, kaksi osaa ovat aivan tuolta eri aikakausilta. Toinen no Stalinin kaudelta, toinen sitten Destalinin sun ajalta jo. No, jos ajatellaan kirjan teemaa, niin sehän oli äärimmäisen tärkeä, ajankohtainen ja arkaluontoinen. Nimittäin kollektivisointi oli koko sosiaalisten järjestelmän rakentamisen kulmakivi. Joku on joskus sanonut, että eihän Venäjän vallankumous tapahtunut vuonna 17, vaan vuonna 1939-1932. No, se sekä että. Kyllähän suurempi mullistus tietenkin tapahtui juuri tässä 20-30-luvun vaihteessa. Siinähän sekä siirryttiin komentotalouteen, että kollektivisoitiin maatalous ja hävitettiin kulakista luokkaa. No, kerrotaan, että kun tuo Winston Churchill tapasi Stalinin, niin hän kysyi, että milloin oli pelkä sitten enemmän, silloin kun Saksa hyökkäsi vai silloin kun tuli tämä kollektivisointi. Ja Stalin vastasi sitten, kyllä se kollektivisointi oli pelottavaa. Näin se saattoi olla, nimittäin meillä aika harvoin kai tulla ajatelleksi ja yleensä tiedetään, että mikä se tilanne oli. Nythän on julkaistu noita salaisen poliisin mielialatarkkailuraportteja, joissa sitten kerrotaan, että mitä tapahtuu, kun kollektivisointi oli käynnissä. Samaan aikaan nimittäin myöskin likvidoitiin niin sanotut riistäjäluokat, eli myös pikkukauppiaat, jakeluketjut katkesivat. Ja kaikki meni aivan hyrskymyrskyn ja mullin mallin, ja oli valtavia elintarvikejonoja, mitään ei saanut kaupasta jonottamatta tai jonottamallakaan, vaan mustasta pörssistä, ja ihmiset jopa tappoivat toisiaan jonossa. Et se oli todella karmea tilanne. Se olisi vaatinut tavatonta organisointikykyä, varmaan jotkut supertietokoneet olisi voinut jotakin saada aikaan, mutta siinähän meni kaikki aivan poskelleen. No, kuten tunnettua, vuosina 1932-1933 tapahtui Ukrainassa ja Kasakstanissa ja Etelä-Venäjällä valtavan nälänhätä, jossa kuoli useita miljoonia ihmisiä. Joskushan tätä lukua jo esitettiin, se olisi 7 miljoonaa, ei se niin paljon sentään ollut, joka on aivan käsittämättömän suuri luku, mutta ilmeisesti useita miljoonia. Ja miksi näin tehtiin? Ukrainassahan on tällainen virallinen selitys, että kysymys oli Holodomor, eli näännyttämällä tappaminen, jossa ukrainalaisia tuhottiin. Se oli kansanmurha, tarkoituksena kukistaa ukrainalainen nationalismi. En nyt ihan usko tähän. Tätähän on hyvin paljon tutkittu. Se kyllä tosiaan valitsi myöskin Etelä-Venäjällä. Kubanilla erityisesti aika lähellä tätä Donilla myöskin, eli pitää vähempi, ja Kasakstanissa, jossa ukrainalaisia ei ollut. No, tällaisen asian kuvaaminen kaunokirjallisuudessa tai kuvaamatta jättäminen on tietysti ensimmäisen luokan kysymys, ja voidaan kyllä heti todeta, että ei Solovei sitä kuvannut millään tavalla. Mutta sen sijaan hän kyllä tiesi, mitä siellä tapahtui. Hän hyvinkin paljon liikkui siellä Donin alueella ja näki, mitä tapahtui. Ihmiset takavarikoidaan heidän viljansa ja he kuolevat nälkää. Ja hän sitten valitti tästä Stalinille ja sanoi, että nyt on äkkiä saatava apua, muuten siellä tapahtui hirveä katastrofi. Stalin todella lupasi apua ja tälle alueelle lähetettiin sitä, mutta sehän tuli Pisarameressä. Stalin samalla varoitti sitten Solohovia, että itse asia on oikea, me käymme sotaa, kulakit yrittävät näännyttää meidät nälkää. No, itse asiassa näitä kulakkeja siinä kaikkia muutakin näännytettiin nälkää, mutta tämä oli tuli se Stalinin näkemystä, kuka kenekin. Niin, nyt mennään jo pikkus eteen.
mutta tuota, asioista edelleen, mutta tuota, tähän liittyy sitten myöskin tosiaan tämä kulakiston likvidointiluokka. Elikkä, tuota, tämä oli tämmöinen pseudomarksilainen ajatus luokkataistelusta. Nimittäin katsottiin, että valtakunnalla on nyt tarpeen pistää tuota talonpoikasta aisoihin. Ja tuota, sitä tarvittiin raaka-aineen tuottajana, jota voitiin myöskin myydä ulkomaille, eli viljaa. Ei ole muuta myytävää kuin raaka-aineita. Ja sitten, että sitä voitaisiin myydä kilpailukykyiseen hintaan, kun se oli vielä lamakausi, niin vilja oli halpaa, niin se oli otettava talonpojilta, koska ei kukaan myynyt sitä niin halpaa hintaa, kun ne olisivat markkinaoloissa tehneet. Ja, tuota, ja niinpä sitten yritettiin taas uudestaan samaa juttua kuin kansalaissodan aikana, jolloin oli yritetty mobilisoida köyhälistö varakkaampia talonpoikia vastaan. Mutta nyt se tehtiin hyvin metodisesti ja päätettiin, että tietty osa talonpoikia määritellään riistäjiksi ja kulakeiksi ja heidät likvidoidaan, eli heidän omaisuutensa takavarikoidaan ja jaetaan sitten niiden köyhempien kesken. Eli kun perustetaan kolhooseja, niin siellä on sitten ne, jotka pääsee kolhoosin, rikkaat eivät pääse, heidät karkotetaan, niin siellä on enemmän sitten saatavaa kuin mitä talonpojat menettävät. Sitä paitsi näiden kulakkiin myöskin henkilökohtainen omaisuus takavarikoitiin. Solov kuvaa sitä aika hurjasti, että miten sieltä jotkut yritti naiset panna monta hametta päällekkäin, mutta nehän revittiin pois, että sitten päätettiin, että ne olisi päällään kantakohta. Mutta ideana oli, että kaikki rikkaiden omaisuus takavarikoidaan, heidät karkotetaan ja tuota, niinpä sitten tämä kollektiivitalous on semmoinen paikka, johon jokaisen kannattaa liittyä. No, tuota, tässä oli vielä semmoinen juttu sitten, kun oli määrätty tämä täyskollektiivisointi, että neljäs osa kaikista näistä kolhooseista oli oltava kommuuneja. Ja kommuunihan oli tämmöinen pyhä sana, koko kommunistinen puolue liittyy tähän, että kyseessä oli semmoinen maanviljelymuoto, jossa sekä tuotanto että jakelu olivat kollektiivisella pohjalla. Eli ihmiset eivät oikeastaan omistaneet mitään. Joissakin kommunissa heillä oli omia vaatteita, oli työvaatteet, ja ne otti jokainen sitten töihin mennessään ja jätti, ja niitä voitiin vaihtaa. Ei ollut omaa taloutta minkäänlaista. Ja kun kommunia perustettiin, niin takavarikoitiin, jota siis yhteistettiin, vietiin sinne yhteisiin navettoihin kaikki karja, jopa myöskin ihan siipikarjaa myöten, jokainen kana ja kukko sieltä otettiin. Solov kuvaa tätä myöskin hyvin. Ja se oli monelle, hänen elämät oli erittäin rakkaita. Ne oli, kasakalle oli usein hevonen paljon rakkaampi kuin eukko, että tuota, kuten siellä hyvin tuli esille, että ne oli ystäviä ja tuota, enemmän kuin ihmisiä. No, kommunia vastaan syntyi erittäin paljon vastarintaa. Ja tuota, seurauksena oli sitten sekasorto ja kevätkylmien vaarantuminen. Näytti siltä, että tästä härdellistä ei seuraa mitään kunnollista. Nyt seuraa nälänhätä. Sitä ei sillä kertaa tullut vielä. Nimittäin Stalin julkaisi Pravdassa 2.3.30 artikkelin menestys, panee pään pyörälle. Galva Krusenia tus peho, se on hyvin kuuluisa artikkeli ja sen tehoa sitten kuvataan tässä Solovin kirjassa parikin otteeseen. Sehän johti siihen, että niin, vielä hiukan, että tässä artikkelissa hän sitten syytti näitä paikallisia viranomaisia siitä, että oli suoritettu ylilyöntejä ja tuota, tuholaisuutta ja mitä tämä oli muuta kuin vihollisen hyödyttämistä. No, hän unohti sen, että hän oli itse ollut päättämässä, että miten paljon kommuuneja pitää perustaa ja
Ja hän selitti, että kommuna ei pidä perustaa ollenkaan. Ei ole purettava, koska kommuni on kyllä kollektiivitalouden kolhoosin korkein muoto, mutta emme ole niin pitkällä. Tässä vaiheessa, jos me perustamme kommuneja, niin se on vaan hyödystä meidän vihollisellemme. Eivät ihmiset tule vielä siihen kypsiä. No lähes puolet kolhoosista purkautuu. Voitte kuvitella, kun 100 miljoonaa ihmistä on ensin pakko liitetty kolhooseihin ja sitten niitä äkkiä purettaa, mikä härdeli siitä seuraa. Ja siitä kyllä sitten myöskin Solohan kuvaa myöskin tätä. Hän kuvaa myöskin tällaisen tilanteen kuin akko ja kapina. Niitähän oli paljon pabjipunttia, niitä selostetaan yksityiskohtaisesti näissä salaisen poliisin tarkkailuraporteissa. Siellä saattoi tulla kymmeniä ja satoja naisia, jotka hyökkäsivät näiden kolhosin muodostajien ja viljan takavarikoijien kimppuun. Saattuvat pyrkiä vapauttamaan paikallisia pappeja, joita myös viettiin samalla. Tähän liittyy myöskin papiston tuhoaminen ja kirkonkellojen ryöstäminen tähän kollektivisointiin. No, oli tapauksia, että nämä tsekistit, joilla oli konekin varten, lähtivät niitä akkuja karkuun. Ja ei oikein sopivana tietysti pidettykään ruveta konekin varrella niitä ammuskelemaan. Ja niinpä tämä oli ihan kaikenmoinen este tälle kollektivisoinnille. No, Salohin kuvauksessa tämmöinen kapina tapahtuu vasta sitten Stalinin kirjeen jälkeen. Yleensä ne oli jo siellä syksyllä. Mutta Stalinin kirje Salohin kuvauksen mukaan aiheutti sen, että siellä epäonnistui kokonaan sitten suuri kapinasuunnitelma, jonka olivat tehneet kätkeytyneet kulakit ja valkohupseerit. Nimittäin Stalinhan ja puolue esittivät koko ajan, että meillä on koko ajan tällaisia niin kuin mukamas meidän asiallemme uskollisia ihmisiä, jotka yrittävät tehdä koko ajan tuhojaan. Ja Solovin kirjassa kuvataan tällaista laamioitunutta kulakkia, joka kätkee sitä paitsi kotiinsa kahta valkohupseeria. No, Stalinin kirjeessä selitettiin, että nyt kolhoosista piti tehdä kommunisista artteleita. Artteli oli osuuskunta, jossa vain tuotantovälineet oli yksityistetty, jokaisella oli oma talo ja pieni viljelypalsta, jopa yksi lehmä. Sallittiin jopa 10 lammasta lisäksi. No, tässä nyt oli tämä menestys paljon päivän pyörällä, ehkä nyt tätä ei tarvitse tässä enää toistella. Mutta viittaan kuitenkin siihen, että Stalin kysyi siinä retorisesti, että eikö tämä ole vihollistemme työtä. No, ne, jotka olivat uskollisia kommunisteja, olivat suuressa uskossa ja totuudessa lähteneetkö kollektivisoimaan ja vähän heilutelleet revolveria ja lyönneet näitä vastahakoisia, niin he saattavat joutua tilille. Solohovin kirjassa yksi tämmöinen liikaa innostunut erotettiin ja haluttiin jopa erottaa puolueesta, mutta myöhemmin sitten palautettiin puolueeseen. Jos ajatellaan, että minkälainen Solovin kuvaus kollektivisuudesta oli, niin se oli aika realistista monessa paikassa. Minulla se pisti kovasti silmä, kun luin sen aikoinaan sen jälkeen, kun olin lukenut näitä virallisia Neuvostoliiton historioita ja kuvauksia, miten tämä kaikki mukamas meni, miten kollektivisointiliike veti kansan mukaansa ja siinä innostuttiin sitten. Tällä tavalla. Tämä oli aivan jotakin muuta. Suuri osa kansaa, myöskin ne, jotka olivat muuten, eivät olleet mitenkään valtiovastaisia, eivätkä me ulkomaisten agenttien johdateltavissa, vastustivat kolhoosia ihan luonnollisista syistä. Ja
koko laki lipidoinnissa rikottiin räikeästi sekä vapaaehtoisuusperiaatetta ja että alkeellisia eettisiä normeja. Ja tuota, se on aika jännä, että kommunisteillahan oli tämä idea, että täytyy oppia arvottomuutta, on toteutettava nämä asiat, joita kehitys vaatii, riippumatta uhreista. Ja monet, kuten tässäkin kirjassa yrittävät esittää, että ei nämä meidän paikalliset kulakit ole mitään te pahaa tehneet, että on joskus olen käynyt siellä töissä, mutta minä itse halusin mennä töihin hankkia vähän tuota, rahoja ja sitten lainata hevosta ja tällä tavalla ja siitä maksua, mutta tämä ei ollut sitten pätevä vastaväite ollenkaan, koska ideana oli, että koko tämä kulakkiluokka hävitetään luokkana. Karkotetaan ne sinne kaukaiselle seudulle. Muutenhan siitä olisi mitään tullut ja muuten lehdet olivat aivan täynnä tämä sama juttu, että muun muassa Inkeristä, että meidän kylän kulakka on mukaan hyvä ja kaikki muu pahoja, että näin ne ruikuttaa, että kyllä se näin on, että kun on kulakki, niin on kulakki ja likvidoidaan. Sillä siistiä, eihän siinä purran kautta. No, sitten nämä kätkeytyneet valko-upseerit. Nehän ovat siinä kirjassa alusta loppuun asti ja ovat kätkeytyneet erään naamioituneen entisen kulakin kotiin, joka on saanut merkittävän aseman kolhoosissa ja teeskentelee olevansa myötämielinen. Tosiasiassa hän harrastaa tuholaisuutta ja esimerkiksi hän vaatii, että hevosten alle ei saa panna kuivikkeeksi olkia, vaan hiekkaa. Ollaan hygienisiä. Sitten kun tuli pakkaset, ne hevoset jäätyivät sinne virtsaansa ja olivat työkyvyttömiä. Ja nämä valko-upseerit olivat riemuissaan, että nyt ollaan tuhottu heidän hevosensa. No ei siitä. Sillä tavalla sitten kuitenkaan saatu tämä kaatumaan tämä konkretisointi. No tällaisia kaikenlaisia möhläyksiä tapahtui valtavasti siihen aikaan, kun siirryttiin, kun oli tämä täyskollektivisointi ja siirtyminen keskusjohtoiseen talouteen. Ja tähän aikaan tuli muotiin virallisesti aina kysyä, että eikö se ole vihollisen käsi, jos joku menee pieleen, kyseessä on tuholaisuus. Paljastettiin mukavassa salaliitto ja yksi oli insinöörien salaliitto, joka oli yrittänyt romahduttaa kaivostoiminnan. Toiset oli järjestäneet junaonnettomuuksia ja vaikka mitä loputtomasti. Jotkut olivat sabotoineet työläisten terveyttä ja työkykyä sekoittamalla voihin lasijauhoa. Hevosiin oli tartutettu räkätautia ja syyhyä ynnä muuta. Nämä esitetään vielä noissa virallisissa ja neuvostoliittolaisissa historiakirjoissa. Ne esitettiin ihan tuonne perestroikkaan asti. Sen jälkeen se loppuu. No, kaikkein pahimpia ei Solohov näitä täällä esittänyt, mutta esimerkkejä kuitenkin myöskin tästä sabotaasista tuholaisuudesta siellä oli. Ja sitten mikä tärkeintä ehkä on se totuuden kannalta, että nälänhätää hän ei kuvannut, vaikka hän tunsi sen varsin hyvin. Ei edes siinä toisessa osassa. Sitä ei nimittäin tunnustettu vielä Russovinkaan aikana. Se oli tämmöinen valtiosalaisuus. Hänhän tiesi sen ja pyysi Stalinin apua, jota sitten paikallisesti tulikin. No. Niin, tässä tulikin jo puhetta siitä, että mitenkä siis virallinen historiakirjoitus kuvasi kollektivisointia, ja Solomin kuvaus antoi aivan toisenlaisen kuvan. Mutta oliko se riittävän totuudellinen, siitä oli varmasti Solzhenitsynilla toinen näkemys, ehkä siitä vielä kuulemme, hän oli leppymätön. Niin,
Tässä tarinassa sitten se pääsankari oli niin sanottu 25 000-sikko. Tämmöinen termi oli, joka liittyi 25 000 työläiseen, jotka lähetettiin kaupungeista johtamaan kollektivisointia maaseudulla. Niitä oli käytännössä paljon enemmänkin. Mutta idea oli se, että työläiset ovat valveutuneempia, ovat luokkatietoisempia, he pystyvät siihen näkemään asiat, mitä talonpojat eivät ymmärrä. Ja tässä oli kyseessä muun Davido, joka oli viilari Leningradista, ja joka oli sitä paitsi matruusi, ja molemmat olivat todella hienoja asioita neuvostovallan aikana. No, yleensä näissä sosialistisen realismin mallikappaleissa oli joku tämmöinen puolueen linjaa noudattava sankari, joka sitten veti mukaansa kaikki ne, jotka olivat vähän uskoisia tai ymmärtämättömiä ja luokkatiedottomia. Näin oli tämä Davido myöskin. Hän sai sankari kuoleman sitten toisen osan lopussa, nimittäin ne valkohupserit urtautuivat sieltä talosta ja ampuivat hänet. Ja hän oli hyvin mallikelpoinen monessa suhteessa, mutta ei liian kiilotettu. Hän oli luokkatietoinen, mutta oli hänellä heikkoutensa. Siellä oli muun semmoinen vamppi, joka uhkasi hänen moraaliansa, mutta hän sitten kuitenkin nousi tästä alennuksesta ja ryhtyi sitten, otti morsiammekseen yhden nuoren tytön, jota hän kohteli hyvin nuhteettomasti ja jonka opiskelua kaupissaan rahoitti. Tarkoitus oli mennä naimisiin, mutta valkohupserit luoti sitten tuli siihen väliin. No, Venäjällä on tämmöinen käsite kuin intelligentsia. Venäläiset itse ylpeilevät siitä, että muualla ei semmoista olekaan. Se on oikeastaan ainoastaan Venäjän muualla on intellektuelle ja se on eri juttu. Eivät ole samalla tasolla. Ja he ovat ennen kaikkea moraalisia vaikuttajia. Ja taistelivat valtaa vastaan kansan puolesta. No, Solohov nyt oli aika läheisessä suhteessa valtaan, kuten todettu, ja teki sen kanssa tiettyjä kompromisseja. Mutta olikohan kuitenkin tämmöinen niin sanottu karmanni intellektuelle, eli taskuun pistetty intellektuelle, joka oli semmoinen hyvin halveksiva termi. Sellaisiahan tietysti oli, jotka mielistelivät valtaa. Kyllähän kuitenkin Stalin yritti vaikuttaa ja vaikutti tietyllä tavalla kansan puolesta. Mutta sitten Russovin aikana hän osallistui ja sen jälkeen kampanjoihin Solzhenitsyn ja Saharovia ja tätä perestroikan myöhempää arkkitehtia Jaakovlevia vastaan. Eli hän leimautui aika lailla muistan joskus. Muinoin, kun olin jonkun venäläisen intellektuelin kanssa jossakin keittiössä ja radiosta kuului, että ketkä kaikki ovat tuominneet Solzhenitsynin, ja hän lausui jatkuvasti paso, häpeä. Ja siellä oli tietenkin myöskin Solow mukana. Ja kaikki on vähän suhteellista. Niissä oloissa, missä Solohov vaikutti, ei hirveän paljon ollut tehtävissä. Jos ajatellaan, minkälaisia totuudellisia kirjoja neuvostoaikana oli mahdollista kirjoittaa ja sitten vielä julkaistakin, niin kyllä ne on kärkipäässä. Tämä Brian Böck, joka on tänä vuonna ihan julkaissut merkittävän kirjan Solohovista, sanoi, että hän aloitti vähän niin kuin kostunhimoisena tämän urakan, että tämähän oli joku tämmöinen vallan villakoira, joka sitten ahdisteli tämmöisiä rehellisiä ihmisiä, mutta kun hän tutustui siihen tarkemmin, niin se alkoi herättää ei mitään vähempi kunnioitusta. Tosin loppuvaiheessa Solohov oli aika arvoton joukko, joka ei saanut aikaan oikein mitään kunnollista tekstiä, mutta tämä oli hänen henkilökohtainen tragediansa, jonka Böck kyllä sijoittaa siihen asiaan selittää, että hänellä oli henkisiä paineita. No, jos sitten haluaa tästä asiasta enemmän, niin
niin näitä yleisiä teoksia on. Tämä Stalinin kirjo on Stalinin teoksissa ja löytyy kyllä netistä helposti. Tuota, se on siis 2.3.30. Se kannattaa kyllä lukea. Kiinnostavaa. No eikö tästä oikeastaan tämän enempää, että jos on tässä aikaa kysymyksellä, miten se on? Kiitos. Joo, otamme tosiaan yleiskysymykset sitten yhteisesti. Eli nyt sitten Hannu Marttila tuota, niin tulee puhumaan Aleksander Solženitsyn. Eikö sulla jotakin omaa materiaaleja? Voi. Joo, tuohon Solohovin ja Solženitsyn suhteisiin lisää vaan sen tosiaan, että siinä... Solohovin ja Solženitsyn suhteisiin lisään sen, että hänen romaanissaan muistaakseni lokakuun 16. esiintyy henkilö nimeltä Fjodor Kryukko, muistaakseni, jonka... tämän romaanin yksi päähenkilöistä ja tietysti Solženitsyn vihjaa olevan niin tämän kasakkateo-eepoksen niin oikea kirjoittaja, mutta tämä ei ole käynyt hyvin huonosti. No, kun puhe on siis venäläisistä novelisteista, täytyy palata vuoden 1970 lokakuun 8. päivään. Kello on tasan 13 ja Akatemian pysyvä sihteeri Karamer Kirov ilmestyy sanomavalojen räiskeeseen ja julistaa, että Nobelin kirjallisuuspalkinnon saa Aleksander Isajevits Solženitsyn siitä eettisestä voimasta, jolla hän on noudattanut venäläisen kirjallisuuden korvaamattomia perinteitä. Ja nyt kaivan esiin. Se näkyy, ei tullut, miksei. Joo, mulla se näkyy täällä ruudulla hienosti, mutta... Täytyy mennä ilman kuvia, koska en tätä viitsi viivittää. Sillä kertaa yleisön joukosta ei kuulunut myöhemmin tutuksi tullutta huudahdusta Entligen. Miksi olisikaan, koska sen kertaa se novelistin kirjallinen ura oli harvinaisen lyhyt siihen mennessä. Solženitsyn ensimmäinen julkaistu teos, Vankilin kuvaus Ivan Denisovitsin päivä oli ilmestynyt Neuvostoliitossa Novi Mir-lehdessä vasta marraskuussa 1962, eli 8 vuotta aikaisemmin.
valtavan kohun saattelemana. Solženitsyn sopi hyvin pääsihteeri Nikita Hruštšovin sisäpoliittisesti painottuneeseen destalinisointikampanjaan. Ja kuka ties myös liian kuumaksi käyneeseen ulkopolitiikkaan. Olihan maailman huomio jo vain 3 viikkoa aikaisemmin kiinnittynyt Kuuban kriisiin, joka oli vähällä tuhota koko maapallon. Ja kuten sanottu, siis Novi Mir ilmestyi marraskuun muistukseni 18. päivällä. Ivan Denisovitsin käännöksiä vyöryi joka suunnalta, niin Neuvostoliiton sisältä kuin ulkomailtakin. Kannattaa mainita, että esimerkiksi Viroksi sen toinen kääntäjä oli itsekin Siperiasta palannut Lennart Meri. Suomessa pienoisromaani ilmestyi peräti 2 suomennoksena jo joulukuussa. Suomen Kuvalehdessä joulukuusta helmikuuhun Esa Adrianin kääntämänä jatkokertomuksena ja samaan aikaan Markku Lahtelan suomennoksena Apulehdessä. Siitä löysin, sitäkään pystyn näyttämään, löysin hauskan pikkuilmoituksen Helsingin Sanomista, jossa siis tämä oli niin iso tapaus, että se siitä katsottiin ja erikseen tarpeelliseksi mainostaa. Edellistä, siis Adrianin suomennosta ja Suomen Kuvalehtiä oli kotona, jälkimmäistä joskus parturissa, ellei korkea jännityssarja ollut tarjolla, olin silloin 16-vuotias. Lahtelan suomennos jäi elämään, koska se julkaistiin ihan myös kirjana. Ja siinä oli mukana 2 niin ikään Novi Mirissä julkaistua Solženitsynin novellia. Ne tapahtui Kretšetovkan asemalla ja Matrionan talo. Kuten sanottu, Solženitsyn oli Nobelin palkinnon saadessaan tuskin edes uransa keskivaiheilla, vaikka olikin jo puoli vuosisataan se ylittänyt. Kotimaassa tuuli oli kääntynyt, siis vuonna 70 ailahteleva suojelija Hruštšov oli syrjäytetty. Solženitsyn oli erotettu kirjailijaliitosta, johon hänet oli kiirehditty kutsumaan heti esikoisteoksen ilmestyttyä. 2 laajaa, Solženitsyn mittapuulla laajahkoa romaania, edelleen vankileiriaihetta sivuavaa. Syöpäosasto ja ensimmäinen piiri oli pitkän vatuloinnin jälkeen jätetty julkaisematta ja ne ilmestyivät peräjälkeen Neuvostoliiton ulkopuolella vuonna 1968. Tämän verran kirjailijan tuotannosta siis tunnettiin vuoden 70 Nobelin palkinnosta päätettäessä. Aivan kuten Boris Pasternakin tapauksessa myös Solženitsynin palkitseminen Nobelilla herätti ärtymystä virallisessa Neuvostoliitossa. Sen kirjailijaliitto piti palkintoa, siteeraan, halpamaisena pelinä, johon oli ryhdytty spekulatiivisten poliittisten tarkoitusten sanelemalla. Jos tätä ei ymmärrä, niin on pakko toistaa. Siis halpamaisena pelinä, johon oli ryhdytty spekulatiivisten poliittisten tarkoitusten sanelemalla. Tällaista kieltä ei luultavasti enää edes Venäjällä käytetä. Jukka Tarkka viittaa teoksessaan Karhu kainalossa tragikoomiseen tapaukseen, kun pääministerinäkin juuri toiminut kaupunginjohtaja Teuvo Aura ehätti muuttuneista suhdanteista onnellisen tietämättömänä onnittelemaan puuhakasta suurlähettiläs Aleksei Beljakovia suuren neuvostokirjailijan Nobel-palkinnosta. Tarkka ei kerro, mitä Beljakov vastasi, mutta voi ainakin kuvitella ilmeen. Tämä kuvaa ainakin sitä, miten myönteisesti tai ainakin neutraalisti Solženitsyniin suhtauduttiin Suomessa vielä aina vuoteen 1974 ja karkotukseen saakka. Nobelin palkinto on ollut monille kirjailijoille käännekohta. Solženitsynin lähes 90 vuotta kestäneessä elämässä oli niin hurjia käänteitä, ettei yksi palkinto juuri tuntunut.
yritän hahmotella melko lyhyesti kirjailijan elämän kauden, vaikka mieli tekisi jo puhua teoksista. Ensimmäinen kausi oli, sanotaan, 1918-45. Solženitsin syntyi joulukuun 11. päivä 1918 Kislovodskissa Pohjois-Kaukasuksella ja asui ja opiskeli Donin Rostovissa. Ensimmäistä neuvostovallan aikana syntynyttä ikäluokkaa kutsuttiin lokakuun lapsiksi, ja nuori Aleksander Solženitsin kasvoi vallankumouksen hengessä komsomolilaiseksi ja kohta myös kirjallisesti sivistyneeksi ja ainakin luotettavassa seurassa kriittiseksi neuvostokansalaiseksi. Hän valmistui matematiikan opettajaksi Rostovin yliopistosta kesäkuussa 1941. Viikkoa myöhemmin oli sota. Tämä ei ollut vielä käännekohta. Toinen kausi, 1945-55. Käännekohta tuli vasta sodan loppukuukausina, kun kunniamerkein palkittu kapteeni Solženitsin pidätettiin Itä-Preussissa helmikuussa 1945. Kirjesensuuri oli paljastanut hänen käyttäneen Stalinista halventavaa peitennimeä, halventavaksi katsottua peitennimeä, oli muistaakseni Viiksimies tai Viiksiukko tai jotain sinne päin. Syyte ja tuomio tuli yrityksestä perustaa neuvostovastainen järjestö. 8 vuotta pakkotyötä, josta puolet Solženitsin sai viettää tiedemiehille tarkoitetuissa erikoisvankiloissa. Terrori, kun ei ollut säästänyt yhtäkään yhteiskunnan kerrosta. Tällainen erikoisvankila, siellä tehty salainen tutkimus ja paradoksaalisessa vapauden tilassa käydyt älylliset keskustelut olivat pohjana Solženitsinin 50-luvulla kirjoittamalle ensimmäinen piiri romaanille. Sen nimi juontuu Räntän jumalaisesta näytelmästä, jonka helvetin ensimmäiseen ulompaan piiriin oli ikuisesti karkotettu jalot pakanat ja kastamattomat lapset, ja jossa rangaistuksena oli vain syvä ikävä. Ensimmäinen piiri kertoo myös moraalisista ristiriidoista, joita erikoisvankilassa syntyi tyrannian palvelemisesta. Niin, ja moraalisista ristiriidoista myös vankilan ulkopuolella lähtihän romaani liikkeelle tositapahtumasta, kun ydinvarustelua vastustanut neuvostovirkamies soitti Moskovassa Yhdysvaltojen lähetystöön varoittaakseen atomivakoista. Kun Solženitsin ryhtyi eräänlaiseen passiiviseen vastarintaan, hän joutui palaamaan jo tavalliselle, niin sanotulle tavalliselle työleirille. Kazakstanissa hän kokosi, tai paremminkin koki, aineistoa Ivan Denisovitsin päivään ja tietysti vankileirien saaristoon. Tuomion päätyttyä 1953 hänet karkotettiin, kuinka ollakaan ikuisiksi ajoiksi, Kazakstanin syrjäseudulle. Jälleen sattuma. Hän vapautui vankeudesta vain pari päivää ennen Stalinin kuolemaa maaliskuussa 1953. Ikuisesta karkotuksesta näytti tulevan lyhyt. Jo leirissä havaittu syöpä levisi ja lääkäri lupasi potilaalle 3 viikkoa elinaikaa. Lopulta Solženitsin horjui naapuritasavallan Uzbekistanin pääkaupungin Tashkentin syöpäsairaalaan, josta hän lääketieteen avulla ja itse puoskaroimalla kotiutui parantuneena vain 5 viikon hoidon jälkeen. Tämä tapahtui alkuvuodesta 1954, mutta romaanissaan syöpäosasto. Solženitsin siirsi tapahtumat vuotta myöhemmäksi, koska Neuvostoliitossa ja maailmanpolitiikassa alkoi silloin tapahtua toiveita herättäviä asioita. Nyt voisi alkaa 3. kausi Solženitsin elämässä, 1956-62. Helmikuussa 1956 pidetyn Neuvostoliiton kommunistisen puolueen
20. edustajakokouksen jälkeen. Solzhenitsyn, kuten varmaan miljoonat muut, armahdettiin. Ja hän pääsi palaamaan Kazakstanista Venäjällä. Rehabilitointia, entisen rikollisen leimasta vapautumista, eli täysiä kansalaisoikeuksia, piti odottaa seuraavan vuoden alkuun. Jo vuonna 1955 oli selvää, että Stalinin perinnönjako järisytti neuvostoyhteiskuntaa. Syöpäosastossa Solzhenitsynin alter ego Kastaglotov ja stalinistinen kaaderivirkailija Rusanov lukivat vierekkäisissä sairasvuoteissa Pravdasta kumpikin omalla tavallaan rivien välistä, miten Kremlissä valtaa jaettiin uusiksi ja korkeimman oikeuden jäsenet oli yhdellä kertaa vaihdettu. Toinen toivoi, toinen pelkäsi, mihin muutokset vielä johtaisivatkaan. Nyt mä luen pienen katkelman. Tämä tuli mulle ihan sattumalta tänään. Mä melkein niin, että avasin vain kirjan ja tajusin, että tässähän on hyvä näyte. Tämä kuvaa siis sitä, kun Rusana on lukenut, että korkeimman oikeuden jäsenet on vaihdettu. Hän käveli ja mietti, voitiko hänet todellakin panna syytteeseen. Olisiko sellainen julmuus mahdollinen panna syytteeseen näin monen vuoden kuluttua? Oikeudenvaihdossa ei tehnyt hyvää. Mutta mikä auttoi, hän kunnioitti korkeinta oikeusastetta suuresti, eikä hänellä ollut muuta neuvoa kuin puolustautua sielläkin. Hän rohkaisisi mielensä puolustautumaan. Näin hän sanoisi, en minä tuomioita langettanut, enkä hoitanut tutkimuksiakaan. Minä ainoastaan informoin epäilyistä. Jos minä löydän yleisestä käymälästä sanomalehden palan, josta on repästy johtajan kuva, velvollisuuteni on tallettaa sanomalehden pala ja ilmoittaa asiasta. Mutta tutkijaviranomaisten velvollisuus tarkistaa asia. Ehkä se oli vain sattumaa, ehkä kaikki oli toisin. Tutkijaviranomaisten tehtävä juuri onkin totuuden selville saaminen. Mutta minä täytin vain yksinkertaisesti kansalaisvelvollisuuteni. Näin minä heille sanoin, näin hän heille sanoisi, kaikkina niinä vuosina oli tärkeää yhteiskunnan tervehdyttäminen, moraalinen tervehdyttäminen, ja se oli mahdotonta ilman yhteiskunnan puhdistamista. Ja puhdistus oli mahdoton ilman niitä, jotka eivät kursaille tarttua luutaan. Tässä on jotenkin stalinismin ydin ilmaistuna muutamalla rivillä. Solzhenitsyn osasi olla erittäin sarkastinen ja suorastaan huumoristinen, siis mustaa huumoria parhaimmillaan. Vuosi 1955 oli kylmässä sodassakin suojasään aikaa. Neuvostoliitto oli Stalinin ajoista saakka ajanut Saksan rauhansopimusta ja yhdistymistä neutraaliksi valtioksi. Se ei onnistunut ja Saksan liittotasavalta liittyi suvereenina valtiona NATOon symbolisena päivämääränä 9. toukokuuta. Oli kulunut siis 10 vuotta toisen maailmansodan loppuun. Mutta samana vuonna liittokansleri Adenauer sopi Moskovassa viimeisten saksalaisten sotavankien palautuksesta ja lupasi vastineeksi solmia diplomaattisuhteet Neuvostoliittoon. Itävallan 10-vuotinen miehitys ja jako päättyi. Suomi sai ilmoituksen Porkkalan palautuksesta ja saattoi liittyä Pohjoismaiden neuvostoon ja YK:hon. 1950-luku oli Solzhenitsynille kiihkeä kirjoitusaikaa. Hän oli kirjoittanut jo vankina ollessaan ja opetellut ulkoa tai kätkenyt tekstinsä. Hänestä kerrotaan, että hän teetti vankila, jo siis leirissä ollessaan, rukousnauhan, jolla hän tallensi aina niin kuin ajatuksen kerrallaan ikään kuin säkeen. Ja kun se oli painunut mieleen, hän siirtyi seuraavaan helmeen, että oli tehty leimapaloista tai jostain. Ja sitten hän vapauduttuaan kirjoitti kaiken muistiin ja kätki. Ensimmäisen piirin 96-luvun mittainen versio syntyi vuosina 1955-58. Vuoden 1970 Esa Adrianin suomennus tehtiin silloin saatavilla
olleesta tekijän lyhentäen sensuroimasta 87-luvun laitoksesta. Siinä muun muassa tämä alkusyy, eli se atomivapoista ilmoittaminen oli pehmennetty. Solzhenitsyn arveli, että se menisi paremmin läpi kustantajalta, eli sensuurilta. Tämä alkuperäinen laitos on myöhemmin ilmestynyt sitten eri kielillä. Ivan Denisovicin päivän Solzhenitsyn aloitti 1957. Vankileirien saaristoa hän kirjoitti vuodesta 1958 kymmenkunta vuotta eteenpäin. Ratkaisevaa, joskin myös rasittavaa sen kehittelylle oli Ivan Denisovicin julkaiseminen, koska Solzhenitsynillä alkoi tulvia terroriajan muistoja kautta Neuvostoliiton. 1960-luvun alussa Solzhenitsyn lähetti Ivan Denisovicin päivän käsikirjoituksen salanimellä Novi Mirin toimitukseen Moskovaan. Oli seuraavan käänteen vuoro. Neljäs kausi oli siis 1963-1974. Ivan Denisovicin julkaiseminen teki Solzhenitsynistä hetkellisesti julkisuuden sankarin, joka olisi halutessaan noussut kulttuurillien piirien palvotuksi tähdeksi, mutta kun ei halua. Kohtaamisiaan kirjallisuusbyrokraattien kanssa Solzhenitsyn sitten 1975 muisteli satiirisessa dokumenttiteoksessaan Puskipa vasikka tammeen. Sekin, kuten lähes kaikki Solzhenitsyn teokset, on siis Esa Adrianin Iki ahkeran suomentajan käsialaa. Tapaamisista pääsihteeri Hrutšovin kanssa ei sentään voinut kieltäytyä, mutta Gulagin poika ei suuremmin innostunut tämän ensin kiitettyä puoluetta leirikirjallisuuden julkaisemisen sallimisesta ja sen jälkeen sen torjumisesta rajansa kaikella kumpikin tuntui ajattelemaan. Kolme Novi Mirissä julkaistua novellia jäi sillä erää viimeiseksi Neuvostoliitossa julkaistuksi Solzhenitsyn teoksiksi. Ensimmäinen piiri ja vuonna 1968 valmistunut syöpäosasto eivät enää saaneet julkaisulupaa, vaikka päätoimittaja Aleksandr Tvardovski vetosi sekä sensoreihin että kirjailijaan, ehdotti jopa Solzhenitsynille parasta luopumista neuvostouskottavuuden parantamiseksi. Solzhenitsyn toimitutti molemmat romaanit länteen, jossa ne ilmestyivät 1968. Suomeksi syöpäosasto ilmestyi kahtena liteenä jo samana ja seuraavana vuonna. Ensimmäinen piiri Nobel syksynä 1970. Toisin kuin Pasternak 12 vuotta aiemmin, Solzhenitsyn ei kieltäytynyt palkinnosta. Palkintojuhlaan Tukholmaan hän ei lähtenyt, se olisi ollut liian hyvä tilaisuus katkaista hänen paluunsa kotimaan. Juhlassa häntä edusti dramaattisesti tyhjä tuoli ja puhe, joka luki akatemian pysyvä sihteeri Kirov. Mutta 4 vuotta myöhemmin Solzhenitsyn saapui Tukholmaan noutamaan palkintonsa ja pitämään puheensa. Hänet oli samana vuonna karkotettu Neuvostoliitosta. Karkotuksen välittömänä syynä oli vankileirien saaristo. Sen yksi kopio oli joutunut KGB:n käsiin. Kirjailija päätti ehtiä ennen ja antoi julkaisuluvan Pariisissa odottaneelle käsikirjoitukselle. Seurasi 5. kausi, eli maanpako. Vankileirien saariston ilmestyminen ja Solzhenitsynin karkotus käynnisti hullumyllyn, jota sillä välin Yhdysvaltain kunniakansalaisuuden saanut kirjailija perheineen lopulta pakeni Yhdysvaltain Vermontin metsäisiin maisemiin kirjoittamaan seuraavia teoksia. Samaan aikaan toisaalla kaikkialla läntisessä maailmassa painettiin kuumeisesti Gulag-kirjan uusia painoksia.
paitsi Suomessa. Sivu on surullisen kuuluisaa skandaalia vain ohimennen, koska se kertoo enemmän Suomesta kuin Solzhenitsynistä. Solzhenitsynin teosten suomalainen kustantaja alistui hallituksen painostukseen ja kieltäytyi vankileirien saariston julkaisemisesta. Nyt jälleen täytyy mainita, että mulla olisi ollut lehtileike, jossa ulkoministeri Ahti Karjalainen kiistää jyrkästi, että hallitus olisi millään tavalla puuttunut tämän teoksen julkaisemiseen, mutta asiahan selvisi 80-luvun puolella jo. Teoksen ensimmäisen osan julkaisi ruotsalainen kustantaja. Seuraavat tamperelainen vastaviran pienkustantaja kustannuspiste. Hauska episodi oli sekin, että kun ruotsalainen painos oli ilmestynyt, Helsingin Sanomissa sekalaisia palstalla oli pikkuilmoitus, jossa muuan göteborgilainen henkilö tarjosi luettavaksi suomenkielistä vankileirien saaristoa ja pyysi yhteydenottoja. Vieressä oli Setaleiden mainos, jossa luvattiin lähettää kyseinen lehti toisella lähettäjänimellä. Molemmat kertovat aika paljon 70-luvun Suomessa, mitään tosiaan mä ruotsalainen ehkä uskoi, että teosta ei saa Suomeen laillisesti hankkia tai tilata. Ja silloisen lain mukaan Setalehti kai olisi pitänyt katsoa yllyttäjäksi, siis homoseksuaalismiin yllyttäjäksi, jolloin se olisi ollut rikollista. Sen takia se lähetettiin toisella lähettäjänimellä. No, ajat ovat muuttuneet onneksi. Tammi oli julkaissut usein ensimmäisten joukossa Solzhenitsynin teokset Ivan Denisovitsin päivästä elokuun 14. Ja julkaisi vielä Gulag-tapauksen jälkeen Punaisen pyörän toisen solmun lokakuun 16. Se ilmestyi 1985. Mutta työ jäi kesken. Ensimmäinen piiri on siis suomennettu lyhennetystä versiosta. Elokuun 14 kasvoi Esa Adrianin suomennoksen ilmestyttyä 1972 vielä noin kaksinkertaiseksi. Lokakuun 16 suomalainen laitos on vasta kyseisen toisen solmun ensimmäinen osa. Enkä jaksa uskoa, että maaliskuun 17 neljä laajaa osaa, puhumattakaan viimeisenä valmistuneista huhtikuun 17 koskaan ilmestyvät suomeksi. Solzhenitsynin lukijana pitänee turvautua kylmän sodan aikaiseen vitsiin ja todeta, että optimisti opiskelee englantia, pessimisti venäjää. Englanniksi käännettynä Punainen pyörä on edennyt vasta maaliskuun 17 puoliväliin. Eilen huomasin muuten, että ranskaksi on jo saatavalla huhtikuun 17 kaksi ensimmäistä osaa, kaksi on vielä julkaisematta. Koko teos on siis luettavissa vain venäjäksi. Tässä vaiheessa jätän hetkeksi aikajanan ja kysyn, mikä on Alexander Solzhenitsynin pääteos? Kirjailija itse piti Venäjän vallankumouksen syitä käsittelevää 6600 sivuista romaanisarjaa pääteoksenaan ja elämäntyönsä huipentumana. Punainen pyörä ei koskaan valmistunut suunnitellussa mitassa. Oli tarkoitus, että se ulottuisi sotavuosista ja niitä edeltävistä aatevirtauksista 1920-luvulle sotakommunismiin ja vankileirijärjestelmän perustamiseen. Näin se olisi täydentänyt Solzhenitsynin tuotannon yhtenäiseksi historialliseksi jatkumoksi. Helposti arvattavana esikuvana oli Sota ja rauha, jossa Tolstoi kaunokirjallisempien jaksojen lomassa esitteli kriittisimpien mielestä välillä jaaritteli historian filosofiansa. Punaisen pyörän satojen fiktiivisten ja historiallisten henkilöiden joukko vie välillä romaanin tarinaa eteenpäin. Välillä antaa tilaa historialliselle pohdinnalle ja sellaisenaan julkaistulle pitkälle dokumenteille.
onko kysymyksessä romaani, historiateos vai taiteellisen tutkimuksen kokeilu, kuten Vankileirien saaristo, on oikeastaan tarpeeton ja romaanimuodon joustavuutta vähättelevä kysymys. Solzhenitsynin ranskanta ja Georges Niven kutsui kirjailijan jo vuonna 1991 kesken jättämään romaania Neron epäonnistumiseksi. Niven mielestä Solzhenitsyn ei massiivisista yrityksistään huolimatta onnistunut näyttämään toteen käsitystään vallankumouksen synnystä. Voiko sellaista romaanilta vaatiakaan? Lopputulos on joka tapauksessa sekä innostava että uuvuttava. Entä Vankileirien saaristo? Omakohtaisuudesta ja satojen entisten vankien kokemuksista syntyy iholle tuleva ja samalla sarkasmissaan etäännytetty kertomus vankileirijärjestelmän alusta ja näennäisestä lopusta. Ja kertoo sen ohella yhden vangin tiestä Gulagin koneistossa. Vankileirien saaristosta on joskus puhuttu eepoksena, ja sitä se nimenomaan on. Se on Neuvostoliiton kansalliseepos. Se on syntynyt juuri niin kuin eepokset syntyvät, kun niukkaa, vaarallista, raskasta ja harmaata elämää eläneet ihmiset kertoivat ja vertailivat ja tulkitsivat kokemuksiaan. Sitten yhden kirjoittajan näkemys, tahto ja taito kokoaa hajanaiset säkeet osiaan suuremmaksi taideteokseksi. Uusia myyttejäkään ei tarvinnut luoda. Stalinismin todellisuus oli mielikuvituksen ja järjen tuolla puolella. Solzhenitsynin tuotannosta minulle läheisin ja kirjallisin on alusta saakka ollut Syöpäosasto. Sain aloittelevana, aivan liian aloittelevana kriitikkona arvostella Syöpäosasta molemmat osat Uudessa Suomessa. Uuden Suomen lisäksi ainakin Helsingin Sanomat arvosteli romaanin aluksi jo ensimmäisen osan perusteella, aika erikoista. Erityisen vaikutuksen teki silloin teoksen loppujakso, jossa sairaalasta vapautettu Kasta Kloutta vaeltaa maaliskuisessa Taskentissa. Iloitsee ruusunpunaisena kukkivista aprikoosipuista, suhteellisesta vapaudesta ja pienistä ylellisyyksistä, joita ei elämänsä varrella ollut koskaan edes nähnyt. Lokakuun lapselle, nälän, sodan, vankileirin ja karkotuksen kokeneelle suurin ihme oli kadunvarren kojussa käsittämättömän korkealla hinnalla myyty shashlik. Elämykseeni vaikutti varmasti myös se, että Syöpäosastoa vuosina 68-69 lukiessani vanha Tashkent oli tuhoutunut vuoden 1966 maanjäristyksessä. Tietääkseni se ei koskaan palannut läheskään ennalleen, sitten niitä rakennettiin moderni suurkaupunki. Syöpäosastossa lepattava suojasään optimismi päättyi kuitenkin kaiken kokeneen Gulagin pojan illuusiottomuuteen. Kyllähän vapauden merkkejä on ilmassa ja kevättä rinnassa, yhteiskuntaa vapautumassa stalinismin pelosta, mutta joutumassa hämäävän markkinoiden idolin valtaan. Sopii miettiä, miten Solzhenitsyn tuota käsitettä perusteli ikuisen pulan ja markkinahäiriön leimaamassa reaalisosialismissa. Mutta yhtä kaikki hän siinäkin osoittautui profeetalliseksi. Viimeiseksi ennen junamatkaa kohti karkotuspaikkaa Kasta Klotov käy eläintarhassa. Se on hänen silmissään täynnä merkkejä vankeudesta ja siitä ylläpitävästä järjestelmästä aina tiikerin keltaisia silmiä myöten. Hän näki siinä Stalinin silmät, mutta romaanissa ei kertaakaan mainita Stalinin nimeä. Opettavaiset taulut eläintarhassa kertovat, mitkä eläimet viihtyvät huonosti vankeudessa. Gulagin poika taas näkee, etteivät eläimet vankeuden
vankeuteen totuttuaan koskaan voisi elää vapaina. Sairauden kuvaaminen yhteiskunnan ja sen henkisen tilan vertauskuvana ei ole kirjallisuudessa uutta. Camus'n Rutossa ja Thomas Mannin tohtori Faustuksessa taudin, siis Ruton ja syfiliksen, voi tulkita totalitarismin tai sille alistumisen allegoriaksi. Mannin Taikavuoressa taas tuberkuloosin sanotaan symboloivan ensimmäiseen maailmansotaan johtanutta eurooppalaisen kulttuurin itsetuhovietti. Ylellisessä Vuoristosairaalassa käydään syvällisiä keskusteluja ajan kysymyksistä, sairastetaan, kuollaan, joskus harvoin parannetaan. Juuri niin käy syöpäosaston vähemmän ylellisessä, aika kurjassa ja ylikuormitetussa sairaalassa. Entinen leirivanki Kasteklotov saapuu sairaalaan, syöpä kasvaa lähes nujertamana, mutta alkaa lääkäreiden ihmeeksi ja parannuskeinoista koko ajan kiistellen nopeasti parantua. Sairauden vertauskuvallisuus tulee selväksi, kun entinen leirivanki tivaa lääkäreiltä oikeutta saada oikeaa tietoa sairaudestaan. Saahan ihminen päättää omasta elämästään. Se on lääkärien mielestä ennenkuulumatonta. Samaan aikaan haudat avautuvat. Valheellisesti tuomitut palaavat entisille asuinsijoilleen sortajiensa ja ilmiantajiensa kauhuksi. Kostaklauttuville vastakkaista näkökulmaa edustaa siis puoluebyrokraatti Lusanov. Hän on kahminut ilmiantoja tekemällä maallista hyvää ja poliittisia asemia ja tietää, miten kaakkeilla tuhotaan ihminen. Hän joutuu pelottavan kasvaimen vuoksi jättämään ylellisen kuplansa ja turvautumaan yleiseen sairaalaan. Taudin eteneminen ei anna aikaa jonottaa etuaini moskovalaisten spesialistien hoitoon. Sairaalan rähjäinen ja sekalainen joukko järkyttää häntä, sillä hän rakastaa ja palvelee suurta kansaansa, mutta ärsyntyy kohdatessaan väestöön. Nykyään on vain tullut tavaksi etsiä kansaa jostain alhaalta, hän valittaa. Kasteklotovin paraneminen on vahvasti vertauskuvallinen. Kun monet kotiutetaan syöpäosastolta kuolemaan, leirissä karaistunut todellinen uusi ihminen palaa taistelemaan paikasta elämässä. Miten käy ilmiantaja Rusanovi? Kirjailija jättää hänet kohtalonsa huomaa. Hoidot ovat pienentäneet kasvaimen ja hän palaa helpottuneena mukavaan asuntonsa kuuntelematta lääkärin varoitusta, että uusia metastaaseja on pian odotettavissa. Että saako hän oikeutetun rangaistuksen väärästä ilmiannosta? Kuka on puhunut oikeudenmukaisuudesta yhteiskunnassa, joka on läpeensä sairas? Solzhenitsyn tuntuu sanovan. Sairaalan käytävillä vaeltelevan Kasteklotovin keskusteluista ehkä mieleenpainuvin käydään kuolevan vanhan bolshevikin kanssa. Kun Gulagin lapsi ottaa esiin leireihin tuomittujen kärsimykset, tämä Shulugin muistuttaa Puskinin säkeistä. Meidän tympeänä aikanamme on lopultakin jokainen ihminen, tyranni, kavaltaja tai vanki. Oliko niillä helpompaa, jotka pakotettiin kuolemanpelon voimalla joukkokokouksiin vaatimaan milloin kenellekin kuolemantuomioita? Shulugin sanoo vihdoin ymmärtäneensä, mitä on sosiaalismi. Sosialismia ei voi rakentaa tavaroiden liikarunsauden perustalle, eikä voi ajatella sosialismia, joka lakkaamatta hokee vihaansa. Hänen mielestään vain eettinen sosialismi on oikea sosialismi. Ihmisiä ei saa ohjata onnea kohti, sillä myös onni on markkinoiden idoli sekin, vaan heitä on ohjattava keskinäistä myötätuntoa kohti. Palaan siihen aikajanaan lyhyesti. Kuudes kausi, paluu kotimaan.
Aleksandr Solženitsyn palasi kotimaahan 20 vuoden maanpausta toukokuussa 1994. Hänen koneensa laskeutui symbolisesti ensin Magadaniin. Uladin lapsi halusi osoittaa kunnioitustaan kodiman vankileirien sadoille tuhansille uhreille. Matka jatkui junalla Vladivostokista Moskovaan. Profeetta ikään kuin otti oman maan jälleen haltuunsa. Hänen elämänsä oli jäljellä 14 vuotta. Neuvostoliiton luhistuminen ei vaientanut häntä, kuten Neuvostoliitto ei voimissaan olla kyennyt vaientamaan. Joidenkin mielestä profeetta puhui siitä, mistä olisi pitänyt vaieta. Joidenkin mielestä vaikeni asioista, joista olisi pitänyt puhua. Lopetan esitykseni tähän. Solženitsyn elää. Kiitoksia, Hannu. Esittely on aikaa kysymyksille molemmille esittyy. Lisään tähän sen tiedon vielä niille, jotka tekevät muistiinpanoja, että siis Solženitsy kuoli 4. elokuuta 2008, mutta siis hänen työnsä elää. Kiitos upeista Nobelin näkökulmista. Solženitsystä kuultiinkin vähän hänen ihmiselämästään, muistakin kuin Nobel-elämästä, mutta minkälainen Solhov oli ihmisenä, minkälainen hänen lapsuuden perheensä, tavallinen oma perheensä oli? Jaa, nyt tulikin kova kysymys, ei siitä hirveästi siinä missä kirjoissa ole, mitä olen lukenut. Se sieltä tulee esille, että hän oli kyllä aikamoinen vodkan ystävä ja myöskin se, että hän matkusti sinne synnyn seudulle ja asusteli siellä. Se oli niin siellä jumalaisella takana, että sinne piti muistaakseni ainakin rospuuttoaikana mennä viikon verran noin Rostovista, että olikin Moskovasta, mutta joka tapauksessa, että hän oli semmoinen, joka todella viihtyi siinä ympäristössä, mitä oli kuvaan. Ja siellä hänestä ilmeisesti tykättiin, että sen verran nyt tästä ainakin voi sanoa. Ei kysymyksiä. Ei kysymys, mutta voisi ottaa vähän lisää sitä, mitä se on. No niin, minulla on tällainen isäni on Juhani Kohta ja hän oli Solhovin kääntäjä. Ja tässä on sitten hänen päiväkirjansa, jossa hän kertoo Solhovista. Solhov tuli vuonna 1957 Suomeen. Häntä ei ollut tänne kutsuttu, hän oli niin kuin läpikulkumatkalla Ruotsiin. Hänellä oli mukana vaimo ja matkasihteeri. Ja sitten oli toukokuun loppua. Ja mun isän oli kääntämässä makareikkoa mökillä. Siellä oli puhenteita mitään. Sitten eikä oli niin kauhean kelirikko, että kuhmosista ei voinut lähettää postia sinne, missä isän oli. Ja sitten tulee puhelu osuuskauppaan, että täällä on nyt sellainen sähkösanoma, että Solhov Suomessa haluaa tavata teidät, Juhani Kohta, huomenna, siis Tampereella. Eikä mitään muuta, poika lähetetään sieltä osuuskaupasta kertomaan isämatkin. Seuraavana päivänä Tampereelle, ei tiedä missä se Solhov on, kysyy lehtikioskin myyjältä sieltä vanhalta naiselta, että missä hän olisi kommunistilehden toimisto, että siellä varmasti tiedetään. No niin, tämä vanha neuvo, että missä nyt on, ja sinne hän menee. Siellä onkin sitten Suomen Neuvostoliiton tuollainen osasto, ja siellä kerrotaan, että tulit aivan oikeaan paikkaan. Hän tulee aivan kohta. No niin, sitten tulee Solhov vaimonsa ja sen matkasihteerin kanssa, joka osaa norjaa ja ruotsia. Tämä on muuten kiinnostavaa, että se on vuosi 57 kevät.
Ja Solo on hyvin tunnettu Ruotsissa ollut jo ihan siitä asti, kun siis vuonna 30 ilmestyi ensimmäinen osa kirjaa tai hiljaisessa todissa. Ja heti joka kerta, kun ilmestyi uusi osa, niin Ruotsissa käännettiin se kahdessa vuodessa. Eli tämä on mun veikkaukseni, että sitä oltiin jo niin kuin Nobel-palkituksi tuossa noin kehittelemässä. Ja se oli kutsuttu sinne, ja sitä ennen armas äiti on joutunut tämän isänpäivän, mutta hänet oli kunnostettu Kremlin sairaalassa, se oli sellainen paikka, jossa armas äiti, ja se oli suomalainen kommunistiruloilija ja oli hyvissä suhteissa sinne valtaa pitäviin. Niin samaan aikaan oli ollut siellä Solo kunnostettavana tätä Ruotsin matkaa varten, ja sitten, no niin, sitten päästään sinne Tampereelle ja sitten Solmo menee vaimonsa ja ensimmäisen lähetystösihteerin kanssa, siis suomalainen tai Neuvostoliiton, menee Lenin-museoon. Ja sitten ostoksille, mä en muista mitä tavaratalo siellä nyt olikaan, jossa tapaa sitten isäni. Ja tämä vaimo haluaa lasikuvullisen pöytäkellon, joka maksoi 15 000 markkaa, se on ehkä nykyisissä euroissa tai sanotaan 300 euroa, aika kallis kello. Niin, ja sitten se Solhovosta kaksi kirvestä jälkeen puukon, mitä niitä ei kerrota. Sen jälkeen ne menee Tammerhotelliin myöhäislounalle. Myöhäislounalla sitten Solhov sanoi, että saisiko sitten vuotta tämä Suomessa toimiva lähetystö, ensimmäinen lähetystö, sihteeri sanoi, että ei se sovi. No niin, Solo on hirveän vaisu sillä lounalla, ja, mutta jossain vaiheessa saa yhden kulon olutta, ja se viltastuu ja kertoo isälleni tämän päiväkirjan mukaan kaskuja, ja kaksi kaskua kuiskaan, niistä on vierekkäin, toinen on Puskinin hävytön runo, jonka se lausuu tai osaa siitä akateemikoista. Ja sitten se toinenkin juttu on akateemikoista. Ja tämä mua on siitä hämmästytty, miksi se tällaisia kertoo. Hän on itse saanut akateemikon nimityksen jo vuonna 1939. Ja hän on, niin kuin, se on erittäin arvostettu asema. Ollaan Neuvostoliitossa suuri kirjailija ja sitten vielä akateemikko. Niin miksi se kertoo tällaisia kasvoja mun isälle? No se ei nyt selvitä päivänä. Joka tapauksessa sen jälkeen ne menee sitten Väinö Linnan luo, siinä Hämeen Kyrön ja toimittajat seuraa perässä ja haluaa haastatella sitä. Ja sitten se kieltäytyy kummallisella tavalla, sanoo, että minä olen täällä Linnan luona vierana, kysykää isänältä sopii, kun haluaa haastatella. No, Linna sanoo, että ei hän tätä asiaa päätä, mutta ei, se on Solho ei halua, että häntä haastatellaan. Ja tietenkin hän toimittaja vähän niin kuin loukkaantui seuraavan päivänä aamulehdessä aivan hirveän pieni yhteydessä kertoo, että Solho kertoo täällä. Ja sitten tämä lähetystö, ensimmäinen lähetystösihteeri, ja sitten kertoo mun isälleni selän takana, että se on varmaan loukkaantunut, kun oli Helsingissä oli lehdistötilaisuus, oli paljon näitä toimittajia ja hän antoi haastattelun ja sitten seuraavana päivänä ei ilmestynyt mitään lehdistä. Mutta se oli lauantai ja niitä tuli vasta sunnuntaina, jolloin hän matkusti sitten jo sinne Ruotsiin. Et tällainen, niin ja mun isä kuvaa hirveän tarkkaan sen ulkonäön, sen vaimon ulkonäön, että minkä näköinen se oli. Ja sitten se arveli, että sen vaisuus johtui varmaan siitä, että kun se ei saanut juoda, niin se oli vähän tylsä. Että tällainen oli siis ihmisenä, isäni kokemana tämä. Mä olen itsekin tavannut kyllä sitten vuonna 1962 tuli toisen kerran, mutta mä olin niin nuori tyttö, että mä olen oikein kiinnostunut koko mies. Se oli liian vanha. Kiitoksia Anita. Lisää kysymyksiä tai kommentteja? Mä kerron tähän väliin semmoisen erikoisen tapauksen, että liittyy syöpäosastoon. Siellä oli siis romaanin mukaan nuorehko naislääkäri, erittäin etevä, Peter Gangard, jonka kanssa
Kastaklouto viritteli jonkinlaista ainakin flirttailusuhdetta. No, Vera Gangartilla oli todellinen esikuva. Ja Solzhenitsyn kävikin häntä siellä tapaamassa sitten, kun hän valmisteli tuota romaaniaan. Ja sitten kävi niin, että kun Mauro Koivisto lupasi inkeriläisille paluun Suomeen, niin Gangartin mies ja lapset olivat inkeriläisperäisiä ja niin myöskin tämä, anteeksi, ei ollut Gangart sitten, hän oli oikeutta nimeltään Irina Maikke. Hän palasi Suomeen ja Hesarin toimittaja Kalle Koponen kävi häntä haastattelemassa Kontulassa vuonna 2001. Anteeksi, mitä? Se oli Koskela. Joo, mutta hän, silloin kun haastattelu tapahtui, niin se tapahtui Kontulassa. Ja siitä oli iso juttu Hesarissa tästä. Se oli tietysti aika erikoista, että tämmöinen hyvin tiiviisti Solzhenitsyn tuotantoon ja elämään liittynyt henkilö tosiaan asettui Suomeen. Mä löysin sitten eilen vähän pengottua, niin löysin hänen nekrologinsa vuoden 2007 Lääkärilehdestä. Se oli tosi maksupuolin takana, että en voi kertoa sen tarkempaa, mitä siinä oli, mutta siis tiedän, että hän on 12 vuotta sitten kuollut täällä. Niin. Mä kerron vähän sen vaan tuosta suomennoksesta. Kun Hilja Virttaan Ronja ilmestyi isäni tämmönä vuonna 56-57, että se oli just ilmestynyt, kun Solholm tuli tänne. Ja se oli aikaisemmin suomennettu vuonna 1944-1945. Elias Saas, Siipainen oli sen suomennettu, mutta se oli joku pieni kustantumo, jota mä en muista, enkä tiedäkään. Smia. Ai Smia. No niin, ja sitten tämä tuli Söderströmiltä, tämä Hilja Virttaan Ronja. Mä luulen, että siellä taustalla oli kyllä jo puhetta, että siitä tulee nobelisti, mutta se nyt siirtyi vähän sen, kun Pasternak tuli sitten 58. Niin se oli niin suuri juttu, niin että sai odottaa sen. Muutaman vuoden, 65 se sai sitten nuo. Niin, ja sitten mä kerron vielä, miten hirveän hyvin maksettiin, miten hirveän hyvin kääntäjä maksettiin sitä Solholmin kääntymisestä. Eli siinä oli kolme osaa, vaikka se on neljä osaa niin alkuperäisesti, mitä se sai 600 000 Suomen markkaa, joka ja kirjoittaa tässä, että sillä nyt elää viisi kuukautta. Et se oli hirvittävän iso käännöksestä saatu raha, epätavallisen iso. Ehkä Suomessakin odotettiin, että se saa Nobelin, mutta ei siis nyt saanut sijoittaa. Mutta Pasternak sai. Mä kysyisin tässä vaiheessa, että tietääkö kukaan, että mikä... Muistan, että Smian laitos olisi ollut pikkusen laajempi kuin Veesuojelaitos. Tuliko siitä joku? Ben Helmanin laatiman ansiokkaan bibliografian mukaan se on 1200 sivua laajempi tämä Smian laitos, vaikka Söderströmin laitoksen sivut lienevät olleet vetoisampia, eli niihin on mahtunut enemmän tekstiä, niin oletettavasti se on täydellisempi. Juhani Konkalla oli tapana lyhennellä kääntämiä tekstejä silloin, kun hän ikä pystyi. Ja näin ilmeisesti teki myös tuon Donin kohdalla, sieltä on siitä täältä poistettu kokonaisia lukuja. Mutta oliko ne käännetty samasta romaanin versiosta? Sehän tietysti se on mielenkiintoista. Ja kun Solzhenitsynillä oli näitä erilaisia versioita. Joo, tähän mä en pysty vastaamaan, mutta ne siis niin kuin, koska mä olen näitä havaintoja tehnyt vaan pistokokeenomaisesti, mutta ne on olleet siis eli sen verran epäpoliittisia lukuja. Että mä en oikein usko, että siinä on ollut poliittisia syitä. Niin, tässä oli meille, tässä oli aika kiinnostava juttu tuossa siinä Hilja Virtanen versiossa, jonka mä luin. Ja musta vähän näytti, että se saattaa olla eri versioista eri osat käännetty, koska sankarin Grigori Velehovin isä tapetaan yhdessä paikassa, mutta sitten seuraavassa kirjassa ilmestyy taas
Ja hän kuulee vasta sinne kirjan lopussa. Että kun eri versioita kirjoitetaan, niin ei sitä muista kuin tuhansia sivuja. Jos Solzhenitsynillä oli tämmöisiä, että joku henkilö katoaa ja sitten hän ilmestyy 50-luvun laulussa. Mutta tässähän on tietysti voinut olla kysymys jonkinlaista tämmöistä editioiden verisistä disharmoniasta, mutta myös siitä tietenkin, että perintietoiset romaanikirjailijat ovat tietäneet osan vahvan perinteen imussa, siis nimittäin jo yksi siis romaanikirjallisuuden niin perustajaisia Daniel Defoe, joka kirjoitti romaaneja sellaista vauhtia, ettei hän itsekään muistanut, mitä missäkin tapahtui. Ja hänen romaaneissaan siis joku henkilö saattaa hukkua mereen ja ilmaantua 200 sivua myöhemmin, siis terveen äärimmäinen paikka. Minun on pakko ottaa mikrofoni, koska se on saatavissa. Minulla on muutamia ihan pieniä juttuja. Ensinnäkin silloin, kun Solzhenitsyn palasi Amerikasta Venäjälle, niin hän tuli siis lentokoneelle ja BBC teki siitä elokuvan. Ja mä käänsin sen elokuvan, hän tosiaan laskeutui sinne Magadaniin. Ja se oli se koko elokuva tehty pikkasen sillä tavalla. Mulle tuli sellainen tunne, että ne elokuvan tekijät suhtautuu tähän päähenkilöön vähän ivallisesti. Ja ne johtanut semmoisen kohtauksen, että lentokone on laskeutunut, ovet avataan ja Solzhenitsyn kääntyy vaimonsa puoleen ja sanoo, minkälaisen ilmeen valitsisin, otanko arvokkaan vai surullisen. Eli että hän mietti, minkälaisella ilmeellä hän palaa, koska hän tiesi, että hän kuvataan. Mun mielestä se oli aika huvittavaa. Ja toinen juttu on se, että se Kostakotovin, kun se kulkee Taskentin katuja, se teki muun muassa hirveisen vaikutuksen. Mutta kaikista suurimman vaikutuksen teki se, kun se meni ostamaan itsensä paitaa. Ja sitten siellä paitakaupassa kysytty, että minkä kokoinen paita. Ja se sanoi, että hyvänen aika. Onko tämä mennyt, siis ajatus oli, mä en muista sen tarkkoja sanoa, onko tämä mennyt näin ylelliseksi tämä elämä täällä Neuvostoliitossa, että on eri kokoisia paitoja. Hänelle se oli tätä markkinoiden idolia. Joo. Muistaaksä sen kohdan, tämä paita juttu? Joo, se oli musta aivan loistava. Joo, siinä oli paljon siinä romaanissa tällaisia, jossa Solzhenitsyn otti kyllä kaiken irti tästä kahdesta eri elämän piiristä. Joo, ja sitten vielä semmoinen pieni anekdootti, että mä olin mun hyvän vanhan kollegan kanssa, mä oon siis TV-kääntäjä ollut 40 vuotta, että mä oon kattonut venäläisiä leffoja varmaan enemmän kuin moni muu. Me oltiin katsomassa sitten tuolla Kapitolissa, jostakin syystä Kapitolissa oltiin katsomassa Hiljaa virtaa Donia. Ja siinä oli sitten, kun 35-miset kellat, ne on aika painavia niin nostella, jostakin syystä se koneen käyttäjä oli pannut väärän järjestyksen ne kellat. Koska siis ne Grigori Nelehovin ja sen vaimon kaksoset opettelivat lukemaan. Ja seuraavassa kellassa ne vasta syntyy. Ja me mietin sitten sanomaan mun kollegan kanssa, joka oli aika sellainen tuskeisanainen nainen, että nyt nämä meni väärässä järjestyksessä nämä kellat. Et me halutaan nähdä tämä filmi niin, että se menee niinku ne kellat oikeassa järjestyksessä. Saatiin tyypillinen vastaus, kun suomalainen valittaa. Ei ole kukaan koskaan valittanut. Lisää kommentteja ja kysymyksiä. Eikö ole enempää kysymyksiä tai kommentteja? Jos ei ole, kiitämme esiintyjiä.